KV05 on juniorijääkiekkojoukkue Suomen kovimmasta kiekkokaupungista Tampereelta. Joukkueen ja junan toiminnassa löytyy monia yhtäläisyyksiä. Junilla on useita lähtöjä päivässä, samoin pojilla treeneissä erilaisissa harjoitteissa. Varma perillemeno on hyvän laadun tae ja takaa tyytyväisemmät kannattajat. Tärkeintä on, että toiminta pysyy molemmissa koko ajan raiteilla. Antaapa poikien kertoa lisää. Heitähän piti tulla 2. Me tultiinkin 2 hinnalla. Palvelu pelaa kuin ravintolavaunussa. Sujuvat vaihdot kuin Tampereen asemalla. Suomen maalilla on makuupaikkoja. Junassa saat valita.